Tervetuloa Kainuun Korpi elämään. Nyt piti tätä rouvan laittoa ruveta, niin minä pistin tähän kaalia pani ja sitten porkkannoa ja sipulihan sitä tietysti pitää panna ja jauhen lihoa laitan siihen ja sittenhän siihen pitää vähän lörräätteen voita kanssa vähän, niin kylläpä tulloo makuusa homma. Tässä on vielä alkuvaiheessa tässä hommassa. Vaan tätä vähän ruvetta lämmittelee. Tämä on aika hiasta hommaa. Uunissahan tämä tietysti noppemmin kävisi, mutta minnepä tässä miehen hengenhoppusta ei kerkiä touhuta. Sitten panin tuohon kanaan munia kiehumaan, että siinä ne porpattaa munat. Kyllä siitä tänä päivänä ihan nälkkäistä jututtaa kummasti, kun ihan saapi syötyä. Tällä kenen kanssa pitäisi jotenkin sotkea tätä. Mutta minähän en ole näissä hommissa, kun vasta nyt on näitä koittanut opetella muutaman vuoden aikana tekemään jotakin. En milloinkaan kerinyt tähän kokkaushommaan, mutta se on näkyy jokaisella. Jossain kohti niin pitää vaan ruveta opettelemaan uusia asioita. Nyt tässä on aina pitää kohdata. En tiedä sitten mitä tästä tullaan, mutta on ennen aina tullut syötyä ja mitä on tehnyt. Onnistaako tämä sitten minulla vai eikö se ole? Sitten vähän pienetetty, että voi nelosena olla, kun munat siinä pomppivat, kiehtuvat. On se ihan hyvä syödä kananmunia kivää. Yhdestä ruoretikkua. Tuo se on porkkana hias kyllä. Ei se kaalikka ole mikään joutus. Se on sen kanssa sopi heilutella kummasti lastoa, että se kypsyy. Mutta on se ihan mukava täyte siinä tuo porkkana. Siinä näkee tuo porpatta muuta. Tänäpä näitä ei joukko muuta videota tekemään, pitää tänään tehdä. Ensi viikolla mulla on lomaa sitten, jos uusi päivä. Sitten mä vähän kerti syventyä nähdä eri juttuja. Toivottavasti sitten ruvetaan tulemaan kunnon videota. Se on mennyt, että ei ole oikein kerinyt touhu. Eilen käytti tuossa Paltanimellä lelymuseossa. Aika mielenkiintoinen, että ihan käydä siellä. Tahtomassa, että mitä ne toiset on kerran. Joo, kylläpä se tässä heijaa munakantia ja kiehtoo siinä ja itsekin tässä lämpi ja heiluttelua lasta. Se vaikkee yhdelläkään, mun pitää melkein tämä että lopetella ja ruveta oikein kunnolla. Ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa kaikille ja nähdään taas joku päivä. Katsotaan, saanko minä huomenna tehtyä videon. Tänä päivänä oli nyt tämmönen ruuvanlaitto syys. Ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa kaikille ja muistuhana katsoa videon. Moi moi!